Ja oikein paljon tervetuloa, se on OMCraft täällä pitkästä aikaa Geometry Dashin parissa. Tänään me pelataan teidän katsojien leveleitä. Ja moni teistä onkin laittanut tänne uusia leveleitä, joten eiköhän mennä siis ihan vaan kirjoitetaan tuosta OMCraft ja sitten siitä näin. Katsotaan, että mitä me ei ole vielä pelattu läpi. Eli ihan ensimmäisenä tasona meillä on OMCraft 2. Ja siitä mennään. Okei, okay. Fire in the Holea. Tää on tuttu. Okei, mut mä en ladannu noita kaikkia ääniefektejä. Musta tuntuu, että tässä olisi aika crazy meininki, jos... Okei, okay, kun jumpscarekin olisi ollut. Mä oon pahoillani, että mä en ladannu noita kaikkia assetteja, mut ehkä se oli parasta, koska tää on aika pelottavaa. Mitä mä en oo ikinä pelannut? Siis onks Geometry Dashista tullut pelottava peli? Siis mitä ihmettä? Okei. Okay. Tää oli automaattinen. Juu, alright, kiitos Lobitler, kiitos Lobitler tästä. Seuraavaksi meillä on Henku YT:n leveli. No niin, alkaa veivillä heti siitä vaikeasti, noin, ja sehän kävi tässä aika helposti. Miten mieltä olette mun facecamista tässä videossa? Mä oon koittanut nyt vähän eri tapaa laittaa mun naamaa tähän videoon. Laittakaa kommentteihin, että mitä te olette mieltä. OMCraft siitä, moi, no moi moi, noin siitä... Okei, tos pitää heti, nyt heti, noin, ja sit siitä hypitään, noin, ja tästä, okei, noin, ja sitten jatkuu speedillä, sit menee, siitä, ei hitsi, nyt oli lähellä, sitten nää speedit, ja tähän me viimeksi jäätiin, okei, 40%, tää jatkuu ihan sika pitkään tää leveli, okei, sit taas speedia, juu! Alright, ja siitä kysymysmerkki. Okei, tänne ei varmaan saanut mennä, voi hitsi, mä menin tänne. Voi vitsi. Eiköhän koiteta uudestaan sitten tätä. Et oo tosissas, tohonko mä kuolin. Ja sit totuuden hetki, mennään alas. Noin, boing. Siitä noin, sitten mennään näin ja... Okei, toi oli kuumottavaa. Okei, sit mennään pallolla. Ei. Et oo tosissa. Tää on oikeesti aika vaikee. Kyl mä tän koitan läpäistä. Eiks niin? Ihan teitä varten mä haluun läpäistä tän kentän. Et oo tosissas! Sit mennään alhaalta. Kolikko siitä noin. Ui, sit mennään swingille. Oliko vaikee rate 3? Nyt oli kyllä 4. raten. Tai 5. Ehkä jopa 5. tähden reittaus. Me saatiin se vika kolikkokin sieltä. Nappainlevy. Tosi hyvä taso. Mä laitan 5 tähteä tälle 5/5. Ja sit mennään seuraavaan. Tosi hyvää työtä. Enoplayer 13. Sit katsotaan mitäs Enoplayer. Mä en tykkää tämmöisestä kentästä yhtään. Okei, kyllähän me tää voitetaan, eiks niin? Mennään vähän alhaalla. Ui, puolisvälis. Niin ärsyttävää. Eikä. Ei, mä en osaa tätä, anteeksi, mä oon oikeesti pahoillani. Enoplayer, sä voitit mut. Toi oli vaikee, Enoplayer, sä voitit. Toi oli oikeesti jo liikaa. Sitten Lobitler, teillä on hauskoa nimi. Sitä platform ei. Tää on tää sama kenttä. Tää kenttä 2 kertaa tällä videolla, mitä ihmettä. Alright. No, tää me ollaan pelattu. Tää oli hyvä. Automaattinen, ei kai siinä. OMCraft Deals Insane, tän on pakko olla vaikea, tää on myös long, okei, mennään. Eikä, toi on joku Insane Club. Fred. Joo, tää on joku mahoton kenttä. Miten tosta muka pääsis? Ei tosta pääse. Vai pääseekö? Fire in the hole, eikä. Fire in the hole! Ei tästä tuu mitään, ei. Mut voitettiin taas. Hei, tää oli vaikee. Mä en päässyt edes ekan piikin yli. Huhhuh. Xlu 3 on tosi hyvää työtä. Ja siinä nää näytti olevankin tältä erää. Katotaas onko meillä daily chestia täällä avaamatta. Onhan meillä, katotaan mitä tulee. 6 timua, nice. Pitäisköhän meidän mennä kattoo, että saadaanko me näitä chestejä auki. Saadaan 1. Katotaan, että mitä täältä sais. Katotaan, nyt jännittää, mitä tästä chestistä tulee. 10 timua, okei, ei nyt mikään parhain chesti. Ois voinut tulla joku siisti uusi ikonikin.
Mut toisaalta tää on myös tosi hyvä. Mitä tykkäätte mun ikoneista? Mun mielestä ne on aika siisti. Sitten mulla on tommonen käytössä. Tässä on tämmönen niinku mystinen teema mulla ollut käytössä. Tämmöset niinku tämmönen mystinen temppeli on ollut mun teemana näissä mun niissä ikoneissa. Voidaan tehdä myös video joskus, missä reitataan teidän katsojien ikoneita. Se voisi olla aika hauska video. Mitä te ootte mieltä? Pitäisikö mun tehdä se? Wow. Wow, nyt on muuten makee. Toi niinku tulee tuolta tuo ikoni. Alright. Okei, nyt on makee leveli oikeesti. Nyt on makee leveli. Siitä sivuttain. Oh my god, tää on kuumottavaa. Oh my god, tää sivuttain meneminen on oikeesti kuumottavaa ja mä kuolin. Wow, tää on niin makeeta kuin Geometry Dashissa mennään nykyään sivuttain. Oh my god, ja sit tulee tää kohta. Ei mun olisi pitänyt hypätä tossa. Muuten jos te haluatte, että mä pelaan teidän leveli, niin tehkää ihmeessä leveli, nimetkää se OMCraftiksi, laittakaa kommentteihin, että teitte levelin, niin sitten mä pelaan sen uudessa videossa, joten mä suosittelen oikeasti tekee silleen. Jos te haluatte nähdä, että mä häviän. Ei, kyllä ei, toi on vaikea, okei, mun pitäis varmaan tehdä jotain eri tavalla tosta. Tää on tosi siisti, eiköhän me vielä koiteta, me koitetaan läpäistä tää, mä en voi luovuttaa. Nyt tää on pakko läpäistä. Ei, mitä mä teen väärin? Eikä, mä pääsin vähän pidemmälle, mutta ei. Se ei riittänyt. Ja sitten. Okei, nyt me päästiin pidemmälle. Et oo tosissas heti samanlaiseen kohtaan. Tää on yllättävän vaikea leveli oikeesti. Miksi mä päätin pelaa daily leveli? No ei. Sitten kun tää daily leveli on läpästy, niin sit saadaan siitä joku kiva pikku palkinto. Tää on niin outoa pelaa tälleen. Mä en oo tottunut tähän. Tää on ihan eri peli oikeesti tässä kohtaa. Ja sit mennään näin. Ja sitten wow, ja sitten taas näin. Oh my god. Sit me mennään. Okei. Eikä. Et oo tosissas. Mä en ymmärtänyt mitä tossa tapahtuu. Oh my god. Joo, nyt me ollaan taas täällä. Joo. Sitten siitä. Sieltä. Noin, ei, et oo tosissas, toi jäi lyhyeksi toi hyppy. Sitten ollaan taas täällä ja mä missasin ton sinisen. Miten mä missasin ton sinisen? Mä en ymmärrä, mä luulin, että mä painan. Tää peli koettelee mua. Sitten, nyt ollaan varovasti. Noin, ja siitä. Okei. Ja taas. Okei. Nyt mun pitää olla ihan sikavarovainen noitten mustien orbien kaa. Mitä ihmettä? Siis tää on näin vaikee. Mä en oikeesti uskon, että tässä mennessä näin sairaan kauan. Ja sitten taas tää vaikein kohta. Noin, sit mennään ylös. Sitten. Joo. Et oo tosissas. Mä lensin jotenkin ihan oudosti tossa. Ei tää reiluu. Mulla on mennyt tässä levelissä enemmän kuin näissä muissa leveleissä. Ei tää oo kivaa. Nyt mun pitää keskittyä. Okay. Mitä? Tossa mä kyllä painoin. En mä voi rakekuittaa. Mun on pakko läpäistä tää kenttä. Ei tää voi olla näin. Mun on pakko läpäistä tää. Hei, laittakaa nyt tykkäys tälle videolle, niin jospa se tois hyvää onnea tähän. Laittakaa tykkäys, niin tulee hyvää onnea. Hei, okei, tää on mahdoton kenttä. Nyt mä tein just niinku piti. Tää on mahdoton, oo. Tää on aika vaikeeta, hei. Onks jotku muutkin jäänyt tohon kohtaan? No avataan nyt sitten ainakin questi siitä, noin. Mä voin näyttää vielä, että mä oon tosiaan Path of Icella tällä hetkellä. Tällä kertaa nyt on pakko sanoa, että mä feilasin tän haasteen. Mä en saanut suurimpaa osaa teidän leveleistä tehtyä. Laittakaa kommentteihin, että jos te olette tehnyt OMCraft-leveleitä Geometry Dashiin. Mä tuun seuraavalla videolla nimittäin pelaamaan sen. Kiitos 20 000 tilaista. Seuraavana tavoitteena 30 000. Joten hei, hyvää päivän jatkoa!